Siinä on 2 siiltä. 2 siiliä. Tämä on hieno tapahtuma. 2 siiltä. Tässä näin. Syövät kissan ruokaa. Ymmärrättekö? Ja ne tappelevat myös. Meillä koiramme Hessu ei tykkää näistä yhtään. Hessulla oli tänään siili suussa. Tarkoitan siis pehmolelu siili Hessu. Tai pehmolelu siili Hessulla. Tämä on upea tapahtuma. Nyt on tauko. Nytten vien siileille ruokaa. Ja ruoka on erittäin hyvä ruoka. Koiranappuloita. Minä tiputan heille näitä koiranappuloita. Koska pienempi siili ei saa yhtään nappuloita, minä annan sinulle sen. Odottakaas hetki. Ne muuttui. Niiden sydän alkoi hakkaa 100 ja miljoonaa. He menivät palloksi. Tämä kestää vähän aikaa. Minä jatkan sitten, kun ne tulevat esiin. Tauko. Jatkuu. Siilit juuri opittivat tämän hienon tapahtuman. Pienempi siili kävelee ohi varovasti, ellei isompi siili hyökkää hänen kimppuunsa. Heillä tulee riitaa. Huomaatte, että tuossa maassa on koiran ruokaa. Minä tiputin, että tällä mukilla, niillä, tasan 200 grammaa tiputin niille. Tämä saattaa vähän hosua, koska olen juuri ikkunalla. Ja tämä zoomi, tämä on minun huoneessani. Se kuka on kipossa, se on miespuolinen siili. Ja pienempi, kuka on kasassa syömässä, hän on naaraspuolinen. Elikkä koiras on kipossa ja naaras on syömässä maasta naksuja. Saatat ehkä ihmetellä, meidän kissa saattaa tulla kohta tähän. En tällä hetkellä näe heitä, minun kissaani. Tämä on hieno tapahtuma. Viime kerralla nämä säikähtävät hyvin. Minä säikähdyin 1 kertaa, kun minä tulin, kun siili sähisi minulle. Mä luulen, että se oli kissa. Nyt ihan sama. No, nyt on kuvattu tarpeeksi. Hyvää yötä.